Tervetuloa ja tervetuloa Tekniikka-alueella. Nyt se saatiin ihan omiin käsiin, eli Huawei Mate X. Mä eilen piipahdin Helsingissä. Siellä päästiin tutustumaan tähän Huawei Mate Xään ihan omiin käsin. Päästiin kokeilemaan sitä sun muuta. Niin nyt tässä sitten meikäläisen tunnelmia kyseisestä puhelimesta. Eli siis MVC:ssähän sitä päästiin kuvaileen, mutta me ei saatu sitä omiin käsiin, eli se oli hyvin pintapuolinen se arvio. Nytkään meillä ei ollut ihan älyttömästi aikaa, mutta kuitenkin sen verran, että saatiin vähän enemmän tuntumaa laitteeseen. Eli siis tämä puhelimen näyttöhän se taittuu molemmille puolille, puhelimen ulkopuolelle. Eli käytännössä sulla on sitten niin kuin 2 näyttöä, kun puhelin on suljettu. Ja sitten se näyttö aina aktivoituu sen mukaan, kumpi puoli niistä on ylöspäin. No sitten tämä näyttö avataan ihan omalla mekaanisella kytkimellä, silloin se pompsahtaa auki ja näyttö taitetaan kokonaisuudessaan auki ja silloin sulla on 8 tuuman näyttö siinä käytettävissä. No sitten tästä ihan selkeästi jää tämmönen reunus ja siinä on aika iso osa puhelimen tekniikkaa. Muun muassa kamerat löytyy sieltä. Kameraakin päästiin koittaan, tosin ei esimerkiksi saatu zoomata ollenkaan, eli ei haluttu paljastaa vielä liikaa tästä kamerasta. Toi kameran oletuskuvasuhde oli 3:2, mutta tietysti muitakin vaihtoehtoja sieltä löytyy. Ja sitten tuota kameraa pystyy käyttämään myös sillä tavalla, että kun sä otat ihmisestä kuvaa, niin hän myös näkee oman kuvansa. Eli sitten pystyy poseeraamaan siinä vähän paremmin. Näppäimistön käyttäminen tuolla laitteella oli ihan mukavaa, varsinkin koska sä pystyit asettamaan sen pöydälle niin sanotusti ton kyhmyn varaan. Eli silloin se oli pienessä kulmassa, niin sitä oli ihan mukava näpytellä. Ja tietysti kun pinta-alaa on paljon, niin onhan sitä ihan mukava käytellä. Tässä ei oletuksena nyt ollut esimerkiksi niin kuin, että näppäimistö olisi jaettu molempiin reunoihin, mutta pystyy käyttämään 3. osapuolen näppäimistöjä, missä tämän pystyy toteuttamaan. Ja itse asiassa toi kyhmy toi ihan mukavaa semmoista grippiä tohon, kun sitä puhelinta käyteltiin tämmössä niin sanotussa tablettitilassa. Eli siitä sai hyvän otteen. Ettei tarvinnut pelätä ihan koko ajan, että nyt tää tipahtaa käsistä. No sitten itse toi sarana mekanismi, siinähän on yli 100 osaa. Ja se taittuu ihan tällainen, se oli hyvin mielenkiintoisen näköinen, että siinä vaiheessa kun sä avasit näytön aivan täysin, se piti semmoisen pienen rusahduksen, semmoinen pieni natina tai rutina sieltä kuulu, ja sitä aina pikkusen säpsähti. Eteen sitten tiedä, että onko se ominaisuus vai mikä, siitä oli puhetta, ja ilmeisesti sitä vielä jonkin verran tuohon varsinaiseen tuotantomalliin koetetaan vielä, tai varmaan saadaankin sitä ääntä sieltä pikkusen pois. Ja täytyy sanoa, että ihan pikkusen kuumotteli kyllä taitella tuota puhelinta, koska noita sampleja tosiaan on 2 kappaletta Euroopassa ja nyt meillä oli se toinen käsissämme. Niin ei sitä ihan hirveästi halunnut tiputella kyllä lattialla. No sitten kun se näyttö oli ihan täysin auki, niin saamakohdassa oli semmoista pientä epätasaisuutta, mutta sä joudut oikeasti kyttäämään sitä ihan kunnolla ja kattoon tiettyyn valoon, että sä sen siitä huomioit. Että ei se oikeastaan käytännössä niin kuin elämää kyllä haitannut millään tavalla. Ja sitä pyritään tuohon lopulliseen versioon vielä pikkusen tasotteleen. No sitten näytön pystyy tietysti jakamaan 2 osaan, mikä on ihan hyvä. Eli silloin sulla oli käytännössä 2 pystysuuntaista puhelimen näyttöä siinä vierekkäin. Eli esimerkiksi liitetiedostojen siirto sähköpostiin tai muuta vastaavaa, niin se oli huomattavasti helpompaa. Nyt se näytön jako toimii pystysuunnassa, mutta on myös tulossa ilmeisesti vaakasuunta mahdollisuus tuohon näytön jakoon. Että esimerkiksi sitten, jos sä katselet YouTube-videoa yläosassa, niin sitten sä pystyt alaosalla tekemään jotain muuta. No laitteessa oli yhteensä 4500 mAh akkukapasiteetti ja sille lupailtiin noin päivän käyttöaikaa sillä. Eli ihan ok siinä mielessä. USB-C-liitäntä tästä löytyy ja tämähän on nyt sitten Huawein ensimmäinen 5G-puhelin. Ja tämän pitäisi myös olla yhteensopiva tulevien verkkotekniikoiden kanssa. No se on tietysti, kun tuo näyttö on sijoitettu laitteen ulkopuolelle, niin sehän tietysti pientä vaaraa siihen aiheuttaa tuohon kestävyyteen. Eli tälle löytyy Huaweilta ihan oma suojakuorensa. Eli se niin sanotusti sujautetaan sinne kuoreen kiinni. Tosin sitä suojakuorta nyt ei ollut nähtävillä, niin ei ihan käytännössä nähty kuinka se toimii. Mutta sitten jos sä haluat avata sen puhelimen tai sen näytön, niin silloin se täytyy ottaa sieltä suojakuoresta pois. Mutta muuten sä pystyt käyttelemään sitä vähän niin kuin niin tavallista puhelinta. No kaiken kaikkiaan tuo vaikutti erittäin lupaavalta tuo Huawei Mate X. Se on kuitenkin niin sanotusti ensimmäisen sukupolven laitteita tässä kategoriassa. Mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä kehittyy. Mielenkiintoista nähdä ylipäätään, ottaako nämä niin sanottu tuulta alleen, että tuleeko näistä suositumpia vai mennäänkö sitten tällä perinteisellä tyylillä. Ja tietysti tuo laitteen 2200 € hinta, niin kyllähän se vähän karsii noita ostajaehdokkaita pois. Mutta tietysti tämmöinen tekniikka maksaa, varsinkin kun otetaan niin sanotusti näitä ensiaskelia tämmöisten puhelimien suhteen.
Noin, kerro oman mielipiteesi tuossa alla, että onko taittuvat puhelimet hitti vai huti, tulevaisuutta vai semmoista, minkä voi suoraan unohtaa. Tässä meikäläisen mietteet. Jos tykkäsit, heitä yläpeukku ja pistä kanava tilaukseen. Ei muuta, kun nähdään niissä videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.